Mulla on järjestetty aika muista ohjelmanumeroa kuulkaas takaisin. Missä ne siis on ollut nyt? Ne oli meidän vanhempien kummipojan synttäreillä. Okei. Mä olin kipeä. Mä en lähtenyt. Anna niin huulet. Niin, hemmetti kun hermostuttaa, niin oli pakko ottaa yksi. Missä se juotava? Ressaa. Joku mä en tiedä miten Ella reagoi. Hyvä fiilis. Jänskättääkö? Joo! Mitä terveiset haluat sanoa Ellalle? Oot urpo. Ihan vitun urpo. Ja lisäksi vielä urpo. Hyvää huomista syntymäpäivää. Tänään ei ole maanantai, joten mä saan soittaa kitaraa. Tervetuloa vanhusten ikään. Sä et oo aikuinen, vaikka sä oot täysikäinen. Hyvää syntymäpäivää! Jee, mä synttäri Eltti! Vihdoin 18! Hyvää synttäri! Paljon onnea. Hyvää syntymäpäivää! Ella! Tämä on ullatus! Alright, meillä on kaikki valmiina täällä. Nosta mun verenpainetta. Mulla on se vaan mulla. Syö se vetäpä lähtee. No niin joo. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart.
Vain yksi ruumis. Vain yksi ruumis. Toista mitä vittua ei. Oi. Hei. Kosta kyytilä. Joo, anna kyytilä. Sinä kello tässä. Nyt on pelottaa. Mennä. Sitten lähtee. Oi. Eikä se ollut siinä. Se pitää voittaa se maailmanmestaruus. Et se riittää. Muuten ei riitä fanijoukkoja. Tää on raaka laji. Sponsoreista on kova kilpailu. Nykypäivänä. Eletään kovia aikoja. Poikani. Kyllä on aika kiihottunut nyt, että hyvältä tuntuu. Kiihottunut olo. Kyllä. Oletko sä ikinä miettinyt, miten törkeästi maaoravat tapaavat pesiä vieraissa puissa, niin kuin minun pihallani kasvavassa omenapuussa pesi eräänä vuonna, kiitos. Ella ei ole keräillyt postimerkkejä, hajuhemmoja, gogoja vai Pokemon-kortteja. Rasioitakin. On Ella kerrassa kyllä niitä. Ei. No niin. Mommy, it's over. Don't you shiver? Hei ystävät! Tänään kerron teille iltasadun nykyajan nuorista ja mielettömästä asuntopolitiikasta. Nyt tulee se pelottava kohta. Okei. Tekin olette varmasti joskus kadulla liikkuessanne nähneet nurkan takaa kurkistamassa tällaisen mörön. Se on asuntopolitiikkamörkö. Mieletön asuntopolitiikkamörkö, jonka aiheuttama kotien ahtaus ja vanhempien omat kiireet ja riittävien nuorisokerhojen vähäisyys ajavat tässä suuressa nuoruuden puussa vasta kypsyvät, herkät pikkunuoret suoraan kadulle. Oli loistavaa. Kuitenkin nykyajan nuoriso on paljon kehittyneempää kuin se, johon me kuuluimme. Mutta osa siitä on käsittänyt väärin vapauden merkityksen. Ja juuri se pääsee nauttimaan sensaatio-uutisista ja lyömään leimansa koko nuorisoon. Sillä on liian kiire aikuiseksi. Se unohtaa, että tämä autokin tässä näin ajetaan hitaasti talliin, voi pientä sinisen menee noin. Ja luulee, ettei tarjolla ole muuta kuin pähkätäkkinen kovanaamaisuus. Hyvää yötä, ystäväiset.